No päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Voi voi, tuos mä en oo pillan tuo maijot kuoppiin. Ei nää kesämökkiläiset, kun ne ostaa pelkästään makkaraa ja kaljaa, niin tässä pillantuu kaikki nämä muut tuotteet, kun ei niille kelepo oikein mikään muu. Kun ei edes maito ei oo kukkaan nykyään. Pelkkää kaljaa. Haista poika ite! Mitä se on? Ei helvetti, etkä nyt saatana! No en ole niin tottisi tämän kertaisesta.
koska täytin. Isä poltti puiseen veturin.